Moikka kaikille! Tervetuloa tänne VooBoo TVn pariin. Tänään olisi tiedossa toimintaa, nimittäin mä lähden testaamaan tällaista peliä kuin Notoriety. Mä en tiedä, miten tää lausutaan, mutta yritin parhaani. Mä oon kerran tästä vetänyt yhden matsin läpi, ja tää on nyt toinen kerta, kun mä lähden kokeilemaan tätä näin. Eli mulla on tullut vähän cashia jo tonne noin. Ja kyseessä on siis tämmönen ryöstöpeli, eli tässä on joukkue, joka lähtee ryöstämään jotain kohdetta, ja mä oon nyt valkannut kohteeksi tämmösen timanttikaupan, ja mä perustin itselleni tämmösen oman joukkueen nyt tänne näin, ja mä odotan, että tänne tulee nyt porukkaa. Katsotaas vähän, mitä täältä inventorista löytyy, eli tossa on nyt kaikkea hauskaa, mikäs tää skills on, eli pikkuhiljaa kun sä rupeet tässä kehittymään, niin ilmeisesti saat täältä itelle skillsejä. Mulla näitä nyt ei ole oikeastaan yhtään mitään täällä näin, koska mä en oo tosiaan pelannut tätä vielä kuin kerran tätä ennen. Ja jaha, tänne onkin liittynyt näköjään porukkaa. Mä en tiedä oikein, pitääks tässä olla niinku kolme. Varmaan riittää tää kolmekin pelaajaa. Mä vedin aikaisemmin yhden erän neljällä. Aha, yksi lähti pois. Nyt vaihtuu pelaajat. Selvä. Odotetaan, että tulee vähän enemmän kuin kaksi. Tää on ilmeisesti aika suora kopio tosta Payday-pelistä. Tehty vähän tämmönen niinku Roblox-versio vaan, mutta ei se haittaa mitään. Katsotaan, miten tää eroo. Musiikkikin taitaa olla aika sama, mitä siinä alkuperäisessä. Ja siellä kirjoitetaan näköjään, että moi VooBis. Mä vastaan tänne, että moikka. Kiva, kun on suomalaisia pelaajia mukana. Sieltä liityttiin seuraa. Katsotaan, että saadaanko. No niin, sinne tuli kolmas. Mä luulen, että tää kolme pelaajaa riittää ihan vallan mainiosti. Mä en tiedä, mikä tässä on maksimi, onks neljä vai joku muu, mutta ei kai siinä tälläkin pärjää varmaan. Mä painan muuten nyt tosta noin start haste. No niin, eli valkattuna on siis timanttikauppa ja taso on tämmönen normaali. Mä ajattelin, että toi normaali vaatimustaso voisi olla kaikista paras valinta tähän näin. Mitäs tossa sanotaan, että vartijat huomaavat rikkoutuneet kamerat. Okei, pitää olla nyt tarkkana. Nyt lähdetään pelaamaan. Jade, you guys ready? Kyllä, me ollaan valmiina. Nyt lähti. Okei, eli homman nimi on lyhyesti se, että me mennään ryöstää toi jalokiviliike ja meidän pitää tuoda koko ajan noin ryöstösaaliit tohon meidän pakuun takaisin. Mitä enemmän niitä saadaan, sen parempi. Myös katon, että tuliks nyt kaikki. Ja kun Nokia on tuolla, hupsista. No niin, mennään tälleen snikisti täältä takaan. Tai vitti mennä suoraan tosta edestä. Katsotaas täältä. Okei, siellä on porukkaa sisällä. Tuolla. No niin, mä vähän peruuttelen tässä näin. Oh no, nyt siellä ruvettiin ammuskelemaan. Eikä, nyt tää meni vähän pieleen. Nyt meidät huomattiin, tää ruutupaita huomas meidät. Ai, nyt mä paton maskin naamaa. Ei auta muu kuvaa mennä sinne. Niin, police alerted. Mun pitää laittaa tää pora käyntiin tähän. Eli täällä on pari kassakaappia, näihin pitää laittaa porat käyntiin. Toho. Ja missä se on toinen? Hetkinen, tossahan se vilahtikin. Mä kurkkaan täältä näin. Tossa. Eli tähän näin. F-llä. Noin. Jätetään nää nyt tähän näin. Avautuu. Sitten mennään katsoa tänne. Eli täältä. Nyt pitää vetästä nämä auki, nämä lasit. Nyt pitää olla nopea. Nyt tässä ei enää mitään merkitystä. Mä avaan nää tällä aseella tän lasin. Otetaan noin tosta mukaan. Eli otetaan toi. Aikaisemmassa pelissä vetäsin noin auki tosta veitsellä, mutta se oli vähän hitaampaa. Ehkä mun mielestä tällä on vähän nopeampaa, mutta nyt mä en saa hirveästi tähän niinku kerralla otettua, joten mun täytyy käydä välillä viemässä pois toho. Noin, mennään hakemaan seuraavaa. Okei, mitä enempi, sen parempi. Nyt pitää olla todella nopea, ennen kuin nämä poliisit tulee. No niin, lisää vaan kellot tosta mukaan. Katsotaas tämä. Aha, nyt mulla on täynnä tää. Okei, mun on mentävä uudestaan, eikä turhauttavaa. Tässä on pakko juosta monta kertaa viemässä näitä. Noin. Okei, uusi keikka. Mitähän ne porajutut tuolla nyt etenee? Nämä kaverit on täällä. Okei, mä otan nyt kuitenkin näitä vielä tästä mukaan. Under assault! Nyt tuli ilmoitus.
Ai ai ai, poliisit on tässä näin ihan just siellä. Unnunnu. Okei, nyt pitää mennä nopea tänne taakse. Ei vitsi. Hetkinen, mitä täällä on? Tää on jäänyt jumiin. Hei, F. Pistetään tää käyntiin. Noin. Tietääkseni toi jää jumiin siinä oikeassakin pelissä, siinä alkuperäisessä Paydayssä. Ja tämäkin kanssa. Joo, just. Ei, nyt mä tiputin ton mun... F. Okei, nyt tuot takat kuuluu. Älä mölö, mun pitää olla nopea tässä näin. Noi. Ei, mitä hei? Nää on mun selän takana täällä. Oh no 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 no, nyt on kyllä. Ei, ei. Äkkiä taaksepäin. Noi. Ei, mitä sinne jäi yksi. Toi. Ei vitsi. Mun käy huonosti. Onks toi vielä toi yksi? Toi jäi bugittaa tohon noin. Ei nyt äkkiä täältä pois. Ai kun se olikin oma, ups. Onks niitä lisää? Tuolla lisää. Okei, otetaan noin ammukset tosta mukaan. No niin, nyt mun päästävä nopea tänne autolle. That was close. Okei. Noni, huhhuh. Okei, täällä on... Tää on noin... Noin ammukset kannattaa käydä keräämässä, noin punaiset. Noniin, sieltä tulee hirveä määrä porukkaa. Mä menen takas tänne sisään äkkiä. Aha. Noin. Mikäs täällä on nyt? Okei, noni. Nyt pitää laittaa uudestaan pora pyörii. Tää on taas pysähtynyt. Noin. Okei, missä on kolmas pelaaja? Se on jossain. Pidetään silmällä tilannetta. Kohtuot varmaan tulee aika paljon poliiseja. Juu. Yritän täältä saada noin. Noin. Pitäis varmaan yrittää jatkaa tätä ryöstöhommaa. Mä otan nyt tosta. Noin. On pakko viedä tänään. No, no, no. Tuot tulee. Tää on ammukset taas. Mennäänkin täältä. Aha, täällä on lisää. Noin. Äkkiä sinne. Escape! Mitä nyt päästään pakenemaan? Okei, missä on muut pelaajat? Mä ammun nyt noin. Meni tonne sisään. Nyt pitäisi päästä lähtemään. Oh, okei, no on jossain tuolla sisällä. Hetkinen, tossahan on. No niin, nyt. Nyt lähdetään menemään. Meidän pitää mennä siis tohon pakuun ja nopeesti. Aha. Mitä tää tekee tää parkour seinissä tää poliisi? No niin, nyt nopeesti tänne näin. Äkkiä, äkkiä kaikki. Miksei kaikki tuu? Kolmas vielä. Ei, mihin se lähti? Ei voi olla totta. Lähtikö se jatkaa tätä ryöstöä? Meidän pitäisi lähteä tuohon pakkuun, että me päästään pakoon tät. Ei, mä menen hakee sen. Eikä. Okei. Vai jäikö tänne jotain? Mä otan vielä jotain mukaan tästä näin, ettei tuu turhaa keikkaa. Katsotaan se nyt tää vielä. Tää kommunikointi. Aha, täällä on rahaa. Kommunikointi toimii hyvin. Ah, okei, mä tiputin taas ton vahingossa. Nyt äkkiä nää tästä. Ja noin. Yes. Okei. No niin, nyt pitäis kyllä lähteä menemään. Tänne tulee kohta lisää porukkaa. Mä vien nyt äkkiä nää. Mun täytyy käydä näyttämässä, että me on pakko lähteä menee. No niin, no siellä. Nyt lähdetään saman tien tästä näin. Eikä. Nyt tuli seuraa. Siellä. Lisää. Okei, nyt nää on tässä. Nyt mennään nopea tuohon pakuun. Äkkiä, äkkiä kaikki, eikä. Älkää lähtekö nyt enää takaisin. Nyt mennään. En mä tiedä. Ainakin tuo lukee, että escapet. Pitäisi ilmeisesti paeta, mutta... Mutta kolmas on sitä mieltä, että ei paeta ilmeisesti. Mä en tiedä, haluuks hän jatkaa tätä ryöstöä vai mikä tässä nyt on. Oi, oi, oi. Tässä ei tule hyvin käymään. Pelkäät henki ehtii mennä, niin kun me päästään pakoon täältä näin. Oh, lisää.
Mun täytyy mennä näyttää, että on pakko lähteä. Otetaan tuo ammus. Okei, tule. Tuu äkkiä. Okei, nyt mä yritän ite mennä tänne. Ai ai ai. Okei, mä menen ite tänne valmiiksi, jos ne tulis tänne perässä. Tää nyt mikään turvapaikka on kyllä. Okei, ehkä mä nyt en jää tonne kyykkimään. Kai mäkin meen sitten. Noni, nyt tullaan sieltä. Nyt äkkiä mennään tänne sisään. Nyt kaikki tänne. Äkkiä. Kolmas. Ei voi olla totta. Lähtikö se taas sinne? Yksin. Ei. Eikä. En mä voi uskoa, miten se nyt... Mitä se tapahtuu? Mun täytyy mennä ulos taas. Mihin se ehti mennä? Se ehti mennä jo sinne paikan päälle. Okei. Mä otan äkkiä nää kaikki ammukset. Tuot tulee lisää. Mistä se on se kolmas pelaaja? Mikä tuolla toi numero? Ei, se on tuolla. Onks sen saanut sen kiinni? Eikä. Ei, mä en saa sitä. Eikä, se jäi kiinni. Noi. Ei, nyt näitä tulee täältä joka paikasta. Joo, se on custodissa. Okei, eli se on siis, se on saatu kiinni. Okei, mennään nopea tonne autolle, katsotaan. Noin. Yritetään ite mennä pakoon. Katsotaan onnistuuko tämä, hyppään tuohon. Mitä tapahtuu? Hei, successful, yes! Se onnistuu. Näköjään kaksisteenkin onnistuu pakeneminen. Me ei nyt pelastettu tuota meidän kolmatta tiimiläistä, mutta en mä tiedä, olisiko se onnistunut. Mut hei, tossa näkyy, mikä on lootin tilanne. Ja jotain bonuksiakin näköjään tuli. Aika jees. Onneksi onnistui joka tapauksessa tää homma. Aika tiukkoja tilanteet tässä peliskin on. Täytyy sanoa, että sellaiselle, joka tykkää action-peleistä, suosittelen testaamaan, koska tässä tapahtuu koko ajan. Ja täytyy varmaan kokeilla noita toisiakin mappeja, että millaisia ne on. Mutta tuolla näkyy nyt, mikä on mun rahasaalis tällä hetkellä. Ah, mä sain jonkun awardinkin, jes. Tämähän oli kannattava keikka. Kirjoita ihmeessä kommenttiboksiin, mitä tykkäsit pelistä. Me nähdään taas. Moikka!